lottopallojen tarina alkoi sillä lailla, että Veikkaukseen tuli lottoarvontakone, joka toimi näillä superpingispalloilla. Ja niihin maalattiin numerot, painotettiin ja yhtä paljon numeroita joka pallossa niin, että se kelpasi poliisilaitokselle. Punnittiin ja tasapainotettiin ja sen teki Kultaseppä. Semmoisella ruiskulla hän laittoi siihen palloon jotain ainetta, joka teki siitä täysin pyöreä. Ja ne paino 2,48 grammaa ja niissä oli 400 gramman ero vain silloin, kun oli valmiita ne pallot. Ja valtionvalvojat, ne oli niiden takana ne pallot ja ne oli neljässä matkalaukussa numeroituna valmiina ja ne oli kovan seulan takana. Eli toisin sanoen mä kävin sisäasiaministeriössä varmaan 100 kertaa, kun niitä hankittiin, laitettiin ja tarkastettiin ja vietiin TV:hen. Ja ne loput annettiin sitten tämmöisille urheiluseuroille, jotka harrasti pingistä. Ne oli ne, mikä nyt lottoon mut sitoi ja sydämestäni kiinni.